kyt. Hetkinen, jätkä on ihan yli, herran jumala. Ota nyt. En pääsi kyt. Mihin me piti ajaa vittu? No sinne vasemmalle, vasemmalle. Menee miten saa. No niin se menee vaan. Älä herran jumala veli. Hui saata. Koneeseen! Oikeelle. Sinne rantaa oikein. Tuolla on niitä scrappikoppuja siihen vaan. Siihen vaan täysin. Siihen täysin. Anna mennä vaan. Siihen vaan, siihen.